No niin, huomenta sinne YouTuben katselijoillekin. Ollaan tässä Valohotellissa Midas Equitiesin Jukka Kosken kanssa ja Asunnot Live tällä kertaa täällä YouTubessa vähän laajempana kokonaisuutena. Ei olla livenä, mutta laita tähän tulee kysymyksiä, jos sulla tulee ajatuksia mieleen. Mutta mä annan Jukan kertoa itsestään enemmän. Joo, mä oon Jukka Koski Midas Equities Oy:stä. Me ollaan kolmen partnerin omistama neuvonantoyritys. Tehdään yrityskauppoja, neuvotaan yrityksiä kasvurahoituksissa ja nyt viimeisen 5 vuoden aikana on aika paljon tehty myöskin rakentamisen rahoittamista. Kerätty sijoittajilta, yksityissijoittajilta ja myöskin instituutiosijoittajilta kasvaville rakennusliikkeille ja gründereille käytännössä niin kuin rakentamishankkeen aikaista tämmöistä niin kuin omaa rahoitusta menee siis niin kuin pankkien silmissä sinne gründerin oman pääoman ehtoisen rahoituksen ja pankin tarjoaman taloyhtiölainan rahoituksen väliin ja tämmöistä puolilikvidiä niin sanotusti. Joo. Mulla osui tää silmää vaan Facebookissa, että lupaatte jopa 10% tuottoa sitten yksityisille sijoittajillekin. Joo, siis tuotto on kohtuu kova toki niin kuin tämmöisenä niin kuin, tavallaan nollakorkoaikoina, mitä nyt eletään, mutta että jos rakennushankkeet on niin kuin terveellä pohjalla rakentamisen kustannus mielessä ja rakennuksen sijainnit tai asuntojen sijainnit on semmoisia, missä saadaan niin kuin hyvää markkinahintaa, niin kyllä se hankekate niin kuin mahdollistaa sen, että niin kuin tälle pääomalajille voidaan tuommoista 10% vuodessa maksaa, kun se kuitenkin tämä rahoitus on vaan tuommoinen 25% niin kuin hankkeen kokonaisrahoituksesta, niin se on sen verran pieni kerros siellä välissä, että se ei niin kuin missään tapauksessa vaarana hankkeiden kannattavuutta. Joo, ja tämä niin kuin varmaan, minkä pituisesta rahoituksesta tästä puhutaan, että onko se aina niin kuin hankekohtainen se rahoitus vai miten teillä on se niin kuin sen yksityisiltä haettavan rahoituksen, kuinka pitkäksi aikaa ne rahat pitää sitten sitoa? No, se on ihan puhtaasti sidottu siihen hankkeen kestoon. Joo. Nämä on sellaista tyypillisimmillään niin kuin 12-15 kuukautta. Harvemmin rakennushankkeet alle vuodessa menee läpi, jos puhutaan jostain pienestä aluerakentamiskohteesta tai kerrostalohankkeesta. Pisimmillään meillä on ollut joissain hankkeissa niin kuin vajaa pari vuotta rahat kiinni. Että ehkä keskiarvo on se 15 kuukautta. Joo, ja tämä on varmaan hyvä niin kuin yksityiselle sijoittajalle myös ymmärtää, että sen 15 kuukautta tai sen hankkeen keston ajan ne rahat on myös sidottuna. Joo, tyypillisesti niin, että pääomat valtaosin palautetaan hankkeen lopussa ja korko maksetaan hankkeen lopussa. Siihen jonkun verran vaikuttaa rahoittavan pankin niin kuin lainasopimuksen kovennot, että myöskin, että pystyykö sieltä niin kuin kesken hankkeen palauttaa rahoja sijoittajille. Joissain hankkeissa on ollut semmoisia tilanteita, että on voitu palauttaa jo niin kuin kesken matka, jos myynti on mennyt hyvin, niin että tavallaan se sijoittajien tarjoama raha sitten korvautuu asiakkaiden maksamilla kauppahinta erillä, niin silloin sitä sijoittajien pääomaa palautetaan niin kuin jo kesken hankkeen. Tämä meidän malli on siis sen tyyppinen, että yksittäinen rakennushanke on aina jopa ylirahoitettu silloin, jos siellä on niin kuin tämmöinen tämä meidän rahoituskerros välissä. Joo, ja varmaan sitten uudiskohteita, asunnot, mitä siitä hankkeesta sitten syntyy, niin ne tulee myyntiin ja ennakkomarkkinointiinkin. Ja tämä näin kiinteistövälityksen näkökulmasta itselle toki mielenkiintoinen, että kuka ne sitten myy ja miksi se juuri on minä ja huoneistoketju? No, aina meillä on näissä hankkeissa on. Tietysti rakennusliike voi niin heillä voi olla oma organisaatio, joka myy, mutta yleensä aina meillä on ulkopuolinen välittäjä sitten hankkeessa. Ja niin kuin sä sanoit tuossa, niin hankkeet menee
aina ennakkomarkkinointiin, ja niissä on tyypillistä myöskin pankin RS-lainoitus mukana, jolloin sitten se on kuluttajillekin ehkä helpompi ostaa, kun siellä on taloyhtiölaina valmiina pohjalla ja se maksettava käteiskauppahinta on sitten sen taloyhtiölainan verran pienempi. Että sillä tavalla nämä hankkeet on hyvin rahoitettuja ja myöskin kuluttajan kannalta turvallisia ja toisaalta sitten kun pankit on mukaan, myöskin sijoittajan kannalta fiksuja ja suht riskitön. Joo, no toi on hyvä, kun mainitsit riskit, että tuossa itse kun puhutaan nyt tämän YouTube-kanavalle ja vielä jos lähdetään puhumaan TikTok-kanavalle, niin kaiken näköisiä tuottojen lupaajia riittää. Mun mielestä hienoa, että mainitsetkin, että hänhän liittyy joka tapauksessa aina kaikkeen sijoittamiseen liittyy riskit, sitä mä haluan korostaa kaikille. Miten tämmöisessä, mä ymmärrän, että esimerkiksi rakennuttajalla on niin 10-vuotis vastuu kohteesta, niin miten teidän mallissa, niin koskeeko tämä 10-vuotis vastuu sitten sijoittajaakin? Tyypillisesti ei. Eli ihan valtaosa meidän hankkeesta on tehty semmoisella rahoitusinstrumentilla, jossa sijoittajat on aidosti mukana vain sen rakentamishankkeen aikana. Tämmöisellä, se nyt ehkä on luonteeltaan niin kuin juniorilaina niin kuin se instrumentti, vaikka aina ne ei ole juniorilainan sopimuksia sinällään, mutta se on likvidi instrumentti ja jos sitten puhutaan niin kuin riskeistä, niin ehkä kaksi keskeistä riskiä on se, että onko se rakennuttaja sellainen, joka sen hankkeen pystyy viemään läpi, eli onko tase siinä kunnossa, että selviää. Ja sitten toisaalta onko niin kuin semmoinen määrä yhtäaikaisia hankkeita päällä, että muista hankkeista ei tule niin kuin se meidän rahoittamalle hankkeelle riskiä, joka sitten vaarantaa se meidän hankkeen läpimenon. Ja tietysti sitten, että kustannushallinta on kohdalla rakentamisessa. Sitten toinen keskeinen riski liittyy tietysti sitten siihen, että ne kohteiden sijainnit on semmoista, ne myy. Ja. No sijainti, sitä paljon kysytään aina, että mikä on asuntosijoittamisessa oleellista ja mihin kannattaa sijoittaa. Niin se kolme tärkeintä asiaa asunnossa taitaa olla se sijainti ja sijainti. Joo. Tätä mä oon ainakin itse toistellut. Joo. Valtaisen näin. Meillä on siis hankkeita ollut pääkaupunkiseudulla ja Pirkanmaalla valtaosin niin kuin tähän saakka. Ja toistaiseksi on ollut semmoiset sijainnit, että kohteet on myyneet parhaimmillaan kohtuu hyvin ja sitten tai huonommillaan kohtuu hyvin ja parhaimmillaan aivan erinomaisen hyvin. No mä katsoin teidän referenssejä, että siellä on isoja kerrostaloja rakennettu. Kohteita oliko 60 huoneistoakin yhdessä kerrostalossa ja on joo, se me on kaiken kaikkiaan tässä niinku tämän tyyppistä rahoitusta nyt kerätty meidän sijoittajilta ja tarjottu rakennuttajille niin viimeiset 5 vuotta suurin piirtein ja jotain 450-500 väliä on varmaan yksittäisiä asuntoja tehty näillä meidän sijoittajien rahoilla. Pienimmät kohteet on vähän toistakymmenen huoneiston niin pienimuotoisia aluerakentamiskohteita, paritaloja tai erillistaloja ja suurimmat on sitten kerrostalokohteet ja suurin yksittäinen taitaa olla Tampereelle, jossa oli vähän toista sataa asuntoa kaiken kaikkiaan. Joo. Miten jos tämmöiseen kohteeseen haluaa niin kuin lähteä sijoittamaan, niin miten siihen pääsee mukaan? Ja onko siinä jotain niin kuin minimisijoitusta, millä pystyy lähtemään? No, meihin voi olla yhteydessä vaikka Midaksen verkkosivujen kautta ilmoittaa halukkuudestaan. Niin se on tietysti se ensimmäinen vaihe, että ylipäätään tiedetään ihmisten mahdollisesta sijoitushalukkuudesta. Ja sitten toinen asia tästä minimisijoituksesta, me on tähän saakka pidetty rajaa niin kuin 50 000, mutta että on tässä nyt itse asiassa viimeisen puolen vuoden aikana ajateltu, että et varmaan vähän pienennetäänkin sitten tikettikokoa, että varmaan joihinkin hankkeisiin pääsisi ihan niin kuin muutamalla tuhannella eurollakin mukaan. Mutta että varmaan jatkossakin ne hankkeet tullaan tekemään niin, että se
sijoituksen tavallaan kova ydin kerätään niin kuin semmoista yksityisyyttä, että voi niin kuin laittaa isompia summia ja sitten sitä täydennetään niin kuin pienempien sijoittajien pienemmillä panoksilla. No mä oon itse aikanaan, kun toimin startup-yrityksille, keräsin rahoitusta, niin puhuttiin aina siitä ankkurisijoittajasta taas, mikä sitten lähti niin kuin siihen sijoittajaporukkaan niin kuin vetämään eteenpäin. Niin onko teillä tavallaan se, että siihen lähtee jotkut ankkurisijoittajat tavallaan ensimmäisenä mukaan ja sitten sitä tavallaan laajennetaan sitä sijoittajaverkkoa sen kautta? No periaatteessa noin. Käytännössä kuitenkin sillä tavalla, että meillä ei siis ole mitään niin kuin sijoitussitoumuksia niin, että me voitaisiin vaan tehdä pyyntöjä sijoittajille, että nyt rahat tänne tähän hankkeeseen, vaan sijoittajat aina tekee oman harkintansa mukaan niin kuin päätökset hankkeisiin. Ja meillä on joukko yksityissijoittajia, jotka on niin kuin olleet useissa hankkeissa mukana ja ovat varmaan niin kuin pääosin ihan tyytyväisiä sekä hankkeisiin että Midaksen tapaan toimia niiden hankkeiden rahoituksen järjestäjänä. Pyrimme siihen, että valitaan hyviä hankkeita, jotka niin kuin kelpaa sijoittajille, ja sitten pyritään hoitamaan niin kuin sijoittajien sijoituksia niin huolellisesti, että on ensinnäkin hankkeet menee läpi ja toiseksi, että on niin kuin jatkuvuutta niissä sijoituksissa ja saadaan niin kuin samoilta sijoittajilta aina uudestaan niin kuin hankkeita läpi, että se kai se tässä liiketoiminnassa kaikkein kovin ydin on, että pyritään olemaan huolellisia ja toimimaan laadukkaasti. No se laatu, sitä varmasti tuossa niin kuin sanoitkin, niin jo se, että millaisia rakennuttajia sinne valikoituu tekemään näitä kohteita, niin käyttekö te läpi näitä rakennuttajia vai miten jääkö se niin kuin sit sijoittajan vastuulle käydä läpi, että minkälainen rakennuttaja sitten kyseessä on missäkin kohteessa? Me tehdään jokaista hankkeesta tietysti hankeesite ja tarjotaan se sijoittajille. Sijoittajat tekee oman analyysinsä ja itse päättävät tietysti, että mihin lähtee itse kukin lähtee mukaan. Me ei tietystikään millään tavalla voida eikä haluta ikään kuin pakottaa ketään, että se on aina sijoittajan oma analyysi, oma harkintaan perustuvaa. Me tietysti tehdään analyysit aina niistä hankkeista, mitä meille tulee, käydään läpi sekä rakennuttaja että sitten rakennushanke itsessään. Eli se sijainti on sellainen, jonka uskotaan myyvän ja että kohteet on hinnoiteltu oikein siellä. Ja tietysti katsotaan läpi se niin kuin hankelaskelma ja hankkeen budjetit, ja ne on järkeviä. Ja pyritään siihen, että niissä on aina pankkirahoitus mukaan, eli pankkikin olisi arvioinut se hankkeen. Joitain yksittäisiä hankkeita on tehty ilman taloyhtiölainaa, mutta että käytännössä lähes jokainen hanke on sellainen, että siellä on pankkirahoitus mukaan, ja silloin kun pankki on sen kohteen arvioinut, niin se tietysti täydentää niin kuin sitä meidän omaa analyysiä. Joo. Ja sitten tietysti tärkeä yksi kriteeri on se, että se rakennuttaja tai rakennusliike itse pystyy jonkun verran sinne laittamaan omaa rahaa, jolloin intressi on samansuuntainen kuin sijoittajilla. No näinhän se pitää olla, että kaikilla osapuolilla on se voiton tavoittelu kuitenkin, mikä on ihan oikein näissä hankkeissa, niin päällimmäisenä. Kyllä. Ja sitten toki sille loppuasiakkaalle niin tehdä laadukasta asuntotuotantoa. Joo, se on tietysti päivänselvää, vaikka se niin kuin primääristi ei ole niin kuin meidän huoli se rakentamisen laatu, mutta käytännössä kuitenkin, jotta saadaan jatkuvuutta asiakassuhteisiin ja uudestaan hankkeita samoilta rakennuttajilta meidän sijoittajille, niin se rakentamisella on oltava kohdallaan, että liiketoiminnassa on jatkuvuutta ja näillä hankkeilla on niin kuin pysyvyyttä. No, ihan mielenkiintoista, niin minkä verran nyt teitä rahoittavat sijoittajat on sitten näistä kohteista niin ostanut itselleen sitten asuntoja joko omiksi asunnoiksi tai sitten sijoituskohteiksi? Mä sanoin sitä, että valtaosa pitää tätä meidän tarjoamaa mahdollisuutta niin kuin enemmän finanssisijoitusinstrumenttina kuin asuntosijoitusinstrumenttina, mutta
etenkin kerrostalokohteissa on jonkun verran sijoittajia, jotka sitten on matkan varrella tavallaan sen sijoitusinstrumentin muuttanut sitten sijoitusasunnoksi siitä kyseisestä taloyhtiöstä, jota mä oon ollut rahoittamassa. Yhtään omistusasuntoa ei mun muistini mukaan ole näissä hankkeissa toistaiseksi ollut. Että ne mitä on sijoittajat ostaneet, niin ne on niin mennyt aina vuokrakäyttöön. Joo. Tämä on mikä vähän niin kuin itse aina kiinnostaa, että kun mä myyn asuntoja, niin mistä ne myytävät asunnot tulee? Niin nyt puhutaan nimenomaan siitä uudistuotannosta ja miten ylipäänsä rakennutetaan asuntoja, miten markkina niin kuin toimii. Että täältä ne asunnot sitten tulee asuntosijoittajille ja sitten sitä kautta jossain vaiheessa niistä tulee jonkun koteja. Kyllä, kyllä. Hei, tuosta sijainnista puhuttiin paljon ja tosiaan se rakennuttaja toki on se, mistä on hyvä olla selvillä, koska sehän vastaa siitä, että se hanke toteutuu laadukkaasti ja niin kuin laskelmien mukaan. Mutta toinen sitten toki varmasti vaikuttava asia on yleinen markkinakehitys. Joo. Et miten sä näet sen niin kun markkinakehityksen, millaisilla summilla niin kun on merkitystä? Et multa on kysytty paljon, että tuleeko romahdus. Niin mikä jos ajatellaan, että teillä on kohde, niin jos markkinahinnat, niin mikä teille olisi se romahdus? Jotkuthan ymmärtää romahduksen siten, että jos hinnat ei nouse, niin se on jo kriisi. Toisten mielestä sitten muutaman prosentin hintojen lasku on romahdus. Ja sitten on se ääripää, että jos alle 30% ei laske hinnat, niin se on ihan normaalia markkinavaihtelua. Niin mikä teidän mielestä tai sun mielestä on niin kuin se, mikä olisi ylipäänsä, jos nyt ajatellaan Helsinkiä vaikka, niin mikä olisi Helsingissä semmoinen romahdus, millä olisi teille merkitystä? Mun näkemys on siis se, että jos maailmantaloudessa ei tapahdu niin kuin massiivisia muutoksia keskuspankkien rahan tarjonnassa tai jos niin kuin inflaation vauhti ei tästä niin kuin enää kiihdy, niin ei välttämättä ole näköpiirissä ylipäätään niin kuin isoa romahdusta, mutta voin toki olla väärässä ja sitten tietysti jos nyt kävisi niin, että pääkaupunkiseudulla hinnat jonkun tämmöisen talouden shokin takia vaikka 10% tippuisi, kyllähän se niin kuin hetkellisesti sotkisi koko uudisrakentamisen ja se sotkisi myöskin tämän niin kuin meidän tarjoaman rahoitusmahdollisuuden niin kuin joksikin aikaa. Että tällä hetkellä näkymä on hyvä ja meillä on lähdössä ihan hyvä määrä uusia hankkeita tänäkin vuonna liikkeelle, mutta että jos tuommoinen shokki tulisi ja hinnat pakittaisi vaikka 10% alaspäin, niin kyllä se varmaan niin kuin aika monen rakennuttajan suunnitelmia laittaisi uusiksi ja sitä kautta tietysti niin kuin tähän rahoitukseen kohdistuvaa kysyntää myöskin sitten niin kuin hetkellisesti sotkisi. Joo, ja varmaan niin kuin tarkoitat 10% niin kuin vuositasolla. Joo. Siis jos yleinen hintataso tippuisi niin kuin vaikka sen 10%, niin kyllä se niin kuin jonkunlaisen pysäyksen teki toisen niin kuin uudisrakentamisen etenemiseen, niin sitä kautta niin kuin varmasti lykkäisi myöskin näitä meillä nyt suunnitteilla olevien hankkeiden niin kuin käynnistymisiä ja sitä kautta niin kuin sijoittajakysyntää tuolle rahoitukselle. Joo. Mun mielestä aika maltillinen, että jos nyt ajatellaan, että ja vähän jos ymmärsin oikein, niin tämmöiseen 10% vuotuiseen pudotukseen voitaisiin päätyä, jos maailmantaloudessa tulisi joku niin kuin oikea kriisi tai shokki. Ja muuten niin kuin pysytään aika maltillisessa hintakehityksessä. Niin, mä en sinällään ole niin kuin ekspertti arvioimaan. En oikein makroliikkeitä, enkä myöskään niin kuin asuntomarkkinaa sinällään, että ehkä ennemminkin niin kuin toi mun äskeinen kommentti liittyy siihen, että jos tämmöistä markkinaliikettä tapahtuisi, mitä se niin kuin vaikuttaisi rakentamiseen ja sitä kautta, mitä se vaikuttaisi niin kuin tämmöisen rahoituksen kysyntään, mitä me niin kuin tehdään. Ehkä niin kuin tämmöinen korjaus tuohon äskeiseen kommenttiin, että 10% oli enemmän niin kuin vaan esimerkki siitä, että jos semmoinen hinnan pudotus tapahtuisi yleisesti markkinoilla, niin varmasti sillä on niin kuin vaikutusta sitten niin kuin rakentamisen volyymiin.
Joo, ja eikä itsellä ole niin kuin tarkoitus luoda niin kuin uhkakuvia enemmänkin. Niin kuin kysyn sitä kysymystä, kun on omilta katsojilta kysynyt ja paljon keskusteltu, että mikä voisi olla ylipäänsä tai mikä olisi kenellekin se romahdus. Joo. Se, mitä taas itse veikkaan, niin omasta kristallipallostani niin olen hieronnut sitä, että 2,8% olisi tämän vuoden positiivinen hintakehitys Helsingin asuntomarkkinoissa. Tämä on siis täysin mun oma veikkaus ja henkilökohtainen veikkaus. Niin saanko mä kysyä, mihin sä veikkaisit itse? Katsotaan sitten vuoden päästä, miten on osunut. Ja täysin niin kuin kristallipallosta vedettynä, niin mihin päätyy Helsingin hinnat 2022 lopussa? No, kyllä se munkin veikkaus, joka on kyllä niin kuin tavallaan täysin amatöörin veikkaus, ja mistä mä en ammattimaisesti välitä kiinteistöä, niin on varmaan tuossa jossain 2-3% välillä se hinnan nousu. Siis viime vuonna tietysti, kun rakennustarvikkeiden hinnoissa tapahtui huima nousu, niin me tehtiin Espoossa, tai meillä on siis Espoossa käynnissä yksi aluerakentamishanke, niin siellä tapahtui, kun on yhdellä tontilla kaksi eri asua, joten siellä tapahtui niin kuin näiden hankkeen ykkös- ja kakkosvaiheen välillä aika massiivinen hinnan korotus siis meidän edustamaan rakennuttajan toimesta ihan vain siksi, kun rakennuskustannukset nousi niin paljon, että keväällä 21 myydyt asunnot oli ihan eri hintaisia kuin ne asunnot, mitä nyt on tässä niin kuin syksyn puolella sitten siltä myyty. Joo. Sen on nähnyt ja Helsingissä varsinkin niin huomannut, että alueellisia eroja hintakehityksessä on todella paljon. Että jos ajatellaan, että Helsingin hintataso on kehittynyt sen 1% tai muutaman prosentin positiiviseksi vuoden aikana, niin taas sitten tuossa tarkistelin joulukuun hintoja, niin joulukuussa esimerkiksi Myllypuro on noussut 8%. Nämä ovat niin merkittäviä alueellisia eroja, mitä varmasti sit uudistuotanto pitkälti Myllypuro on rakennettu paljon uutta parin vuoden aikana. Ja nyt siellä on alettu myös tekemään kauppoja sitten vanhoilla uusilla asunnoilla. Niin se on varmasti vaikuttanut sitten alueellisesti siihen eroon. Ja vähän uudistuotannosta aina puhutaan siitä, että kun tulee uusia kerrostaloja, sitä ja tätä ja että onko se hyvä vai huono asia. Mutta mulla on Kannelmäessä yksi asunto tulossa myyntiin ja siinä on mielenkiintoista se hinnan muodostaminen, kun siihen on uudistuotantoa tullut Kannelmäkeen paljon, missä on sitten keskihinnat siellä 5-6 lähemmäksi 7 000 kerrosneliöltä. Ja ne vaikuttaa huomattavasti siihen myös vanhaa Kannelmäen puoleen. Niin miten, onko teillä ollut huomannut, miten niin kuin tämmöisten uudiskohteiden tekeminen niin vaikuttaa sitten siihen naapurustoon? Mä en suoraan sanoa ole tuossa oikea asiantuntija, enkä ole sillä tavalla niin kuin kohteiden hinnoittelua sillä tavalla seurannut, että mun fokus näissä hankkeissa on tavallaan aina vain siinä yhdessä hankkeessa sen läpimenossa ja itse asiassa ennen kaikkea siinä, että rakentaja onnistuu tietysti, mutta että ehkä vielä enemmän siinä, että sijoittajien pääomat palautuu ja sijoittajat saa tuottonsa. Tämmöinen kommentti niin kuin omasta varsin kapeasta näkökulmasta. No se keskittyminen siihen omaan osaamiseen, se on varmasti se todella tärkeä asia. Haluaisitko vielä katsojille antaa jonkun vinkin, jos asuntosijoittamiseen lähtee mukaan, niin mihin kannattaisi kiinnittää asuntosijoittamisessa huomiota? Sijainti meillä on mainittukin, mutta joku muu asia siellä asunnoissa tai uudiskohteissa, mikä on semmoinen yksittäinen asia, mihin asuntosijoittajan kannattaisi kiinnittää huomiota? No varmaan rakennuttaja, jos uudiskohteita ostaa, niin kannattaa katsoa, että rakennuttaja on hyvämaineinen. Ja sitten tietysti sijainti on aina tärkeää ja totta kai sitten, jos vuokra-asuntosijoittamista harjoittaa, niin se, että ostaa semmoisen asuntotyypin, joka on helppo vuokrata, johon saa niin kuin
hyviä vuokralaisia. Että pääkaupunkiseudulle ja vähän tuohon Kehien ulkopuolellekin on rakennettu viime vuosina aika paljon yksiöitä. Ja mun henkilökohtainen näkemys on se, että täällä on taajamia, joihin varmaan niin kun nyt kannattaisi ehkä enemmän rakentaa sitten vaikka kaksioita. Ja niihin sekin on hyvä, että vuokrataso tietysti toisaalta vähän ehkä erityyppinen se vuokralaiskanta, jolloin voi olla, että kaksiosta niin kun saa sieltä olla mielekkäämmän kombinaation, että vuokratuotto on hyvällä tasolla, mutta sitten voi olla, että siinä niin kun on enemmän pysyvyyttä siinä vuokralaiskannassa ja vuokrasuhteiden pituudessa. Joo. No, tämä on mielenkiintoinen, koska tästä on tullut paljon kysymyksiä, että onko niin kuin Helsinkiin rakennettu liian paljon yksiöitä. Ja tässähän vähän tuli siihen vastausta. Ja itse kun muutama asunto tuossa ollut ja asuntosijoittajana toiminut ja muutama perhe ollut sitten yhdessä mun isommassa kohteessa, niin kasvoivat sitten liian isoksi perheeksi ja pidetty vieläkin hyviä välejä sitten vuokralaisen kanssa, niin kertonut, että käytännössä Helsingistä vaan ei löydy isolle perheelle niin isoja vuokra-asuntoja. Joo, tietysti on varmaan yksityisessä markkinassa se haaste, että kohteiden suhteellinen tuotto on huonompi yksiöihin ja kaksioihin verrattuna. Ja sehän on niin kuin, sen takia niin kuin historiallisesti ollut semmoista niin kuin yhteiskunnan tuottamaa vuokra-asuntomarkkinaa sitten ne perheasunnot. Meillä nyt on tässä mun lähipiirissä ja meidän edustamilla sijoittelijoilla jonkun verran niin kuin isompiakin kohteita. Ja niissä sinällä niin kuin meidän kokemus on, että niihin kohdistuu hyvää vuokrakysyntää ja ne vuokrasuhteet on niin kuin pitkäaikaisia tai pidempiaikaisia kuin pienissä asunnoissa, mutta sitten kyllähän sekin on tosiasia, että ei niin kuin ihan samanlaisiin tuottoihin niissä ei päästä kuin pienissä asunnoissa. Kyllä. Mutta hei, tähän loppuun, jos sä saisit kiteyttää, että miksi juuri Midas Equitiesiin kannattaisi sijoittaa? Tai siis meidän edustamiin sijoitustuotteisiin. Tai edustamiin sijoitustuotteisiin, hyvä. No, sanotaan näin, että me on kuitenkin kohtuullisen paljon jo tehty tätä liiketoimintaa viitisen vuotta. Aikamoinen määrä kohteita on rahoitettu. Valtaosa hankkeista on mennyt hyvin ja sijoittajat on saaneet luvatun tuoton, joka itse asiassa on ollut joissain kohteissa aika paljon korkeampi kuin vain se 10, mistä sun kanssa on puhuttu. Toki siellä on myöskin ollut yksittäishankkeita, jotka on mennyt niin kuin pieleen ja jossa me on sitten jouduttu niin kuin tekemään sijoittajien puolesta niin kuin semmoista työtä, mitä ei sinällään haluttaisi tehdä, mutta että on oikeastaan käytännössä niin kuin lähes kaikki hankkeet, nekin missä on ollut vaikeuksia, niin on niin kuin loppujen lopuksi viety sillä tavalla maaliin, että sijoittajien pääomat on niin kuin pääosin saatu turvattu. Että ehkä jos niin kuin Midaksen toimintatapaa ajattelee, niin kyllä meidät varmaan joistain muista toimijoista erottaa se, että sijoittajien intressistä pidetään aika hyvin huolta. Että track recordi on sen suuntainen ja sitä kehtaa kyllä niin kuin kelle tahansa esitellä. Joo, jos tuosta niin kuin tiivistää, niin se luotettavuus ja laatu on tärkeitä kriteereitä teille. Ehdottomasti ja sitten tietysti niin, juuri näin. Ja sitten jos Midaksen liiketoiminnan ydintä ajattelen, niin ei meillä oikeastaan ole mitään muuta kuin sijoittajasuhteet. Jos niitä ei ole, niin sitten ei ole mitään. Kyllä, suhteet. Siihen on varmasti hyvä tiivistää. Tämäkin haastattelu meilläkin pitkä historia takana. Ja kiitos tästä haastattelusta, kiitos. Jukka. Kiitos. Me jatketaan hetken aikaa varmaan tuossa liven puolella vielä TikTokissa. Jälkilähetyksenä toki voit sitten seurata täällä YouTuben puolellakin TikTok-lähetystä. Ja tämä Markun Asunnot Live-ohjelma sitten jatkuu aina
ajankohtaisilla aiheilla arkipäiväsin. Löydät mut täältä YouTuben ja TikTokin puolelta. Nyt moi moi! Kiitos.